Redfall. En ole hirveästi lukenut arvosteluita. Yleisesti ottaen ihmiset ei ole tykännyt. No. Mutta mä varaan oikeuden aikuisena miehenä itse päättää niin kuin omat mielipiteeni. Joten niin kokeillaan nyt tätä. Saa nähdä. Tää oli heti 95, mikä takia aloitettiin näin myöhään, tää oli 95 gigatavua. Saa ladata. Se on aika paljon. Se tuntuisi vähän siltä, että ei ole välttämättä, niin kun yleensä ne rutistetaan siihen 5-60 gigatavuun. Niin tää on vähän iso. Ja tulee mieleen, että onko tätä optimoitu hirveän hyvin. No okei. Okay. No, minä pelaan pelejä, jotta teidän ei tarvitsisi. Joten tässä on 4 sankaria heti alussa, mitä pitää valita. Katsotaan alusta, että Jacob on tämmönen korppien mestari. How cool is that? Tää cloakkaa myöskin. Tää epäkuoluttaja tyyppi muuten. Kummitustarkkuuskivääri. Lajella on Lift. Se on telekineettinen opiskelija. Voiko kiva. Näitähän me nimenomaan tarvitaan kouluun. Lisää telekineettisiä opiskelijoita. Psychic Umbrella, eli tää on suojansaa. Se voi räjäyttääkin. Ex-boyfriend. Jason, joka on vampyyri, niin tulee auttamaan. No niinpä tietysti. Devinder Dev Crowsley. Että sähköjavelini. Translate, se voi teleportata. Tämäkin on aika kätevä. UV-valolla vampyyrit tuhkaksi. No mikä ettei. Tämäkin on ihan hyvä. Täällä on C4. Se on aina todella hyvä. Bribon. Prototyyppirobotti. Tää on tämmönen gadgeteeri. Rallying point where you and your allies are healed over time. Okei, okay, tää on niinku sillai... Tää saa kyllä hiilatakin. Tää voisi olla itse asiassa aika kiva. Tää on cooli, mutta tää on ehkä enemmän tämmönen... DPS, kun tää on taas sitten hiilampa itseni. Tehdä soundcheck tässä vaiheessa. What happened in Redfall is my fault. I think it used to be a nice town. When I first got here, I thought I could help. They said one drop of my blood could change everything. Free people from sickness. Maybe from death. Se oli Elder Scrollsissakin ratkaisu. Mutta on kaikki vampyyreiksi, niin ei ole tauteja. I was a fool. They were monsters. They took more than a drop. They took everything. Now, something evil is swallowing up this place bit by bit. When the people here realized what was going on, it was already too late. Folks are at each other's throats, begging the monsters to spare them. Some are just hiding, scared, waiting for a rescue that ain't coming. Some tried to get away. But the monsters who started all this weren't having it.
there's nowhere to go. Nobody ever believes things can get this bad. Until it happens. Then, it's too late. But there are people who can fight back. I think they can save this place. There's just one thing standing in their way. A whole town full of vampires. Shadeaukset muuten. You can't walk away from me. No one can. You all belong to us. The others want you dead, but I want you here, alive. I can use you. Aha. Yeah. Majakan valo pelasti. Saatti osumaa. You will never see the sun again. Yeah. Rivon? We gotta move, buddy. Boat's trashed. Let's get out of here before it gets dark. If these monsters won't let us leave, then we gotta stay and fight. I talked to him when I planned the evacuation. On se aurinko sitten. We should grab some of those medical supplies. Alfred Doyle. Harvest-festivaali on taas lähtenyt vähän käsistä. Case of emergency. Ja siellä on ase on autossa. Täällä on pienimuotoinen välipala ollut. Did he do?
Potter. The way things are going, a gun is probably not a bad idea. Right, must press on button. Fällä lyödään. Madre mia. Se auttaakin varmaan tosi paljon muuten vaan pyöriä vastaan kun lyö. Näin. Ja tää on Amerikka, täällä on varmasti paljon aseita. Taamista. Break the glass. Today has been knocking fats. Those are the jerks making people's lives hell on this island. Some kind of cult. Could go straight at him, or just slip past. Mun robotti on aseistettu. Nää on ihan ihmisiä vielä toistaiseksi ainakin. En kun ammu. En saanut kyllä rynnäkkökivääriä tosta mukaan. Monessakaan pelissä niitä ei pysty niinku poimimaan kuitenkaan. We got him, Bribon. Älä spamnaile tän. Okei. En löytänyt siis, että... Vaan vähän hitaasti vetää ton tohon eteen nimittäin. Tähän oli itse asiassa Tarkovissa se aseen käytettävyys. Ergonomia vaikutti tähän, että kuinka nopeasti se vetää tuonne eteen. Tämmöisellä pienellä simulaatiolla voi vähän niinku saada sitä niinku asetta simuloitua sen käyttöön vähän paremmin. Tai että jos pelihahmo on kokeneempi, niin sitten se vaan vetäsee tuon nopeammin tähdätä. There's the station. Etenkin jos sä et pysty ampumaan samalla, niin... Tähtäimen läpikatottuna tää on vähän tarkempi asia. Play your way. There's something over there. Come on, we gotta check the ferry next. Saw some people sneak on it. There's no way out of this.
Take a look at the sun. Let's go. Let's grab someone. Tällä hiipimisellä loppujen lopuksi niin kuin väliä. Tää drooni kyllä. Siinä joku tykki kans pistetty. Okei, eli näitä löytyy näitä lockpickejä, niitä voi sitten käyttää. Massachusettsissa ollaan. If you come out, we'll show you. Go to hell. Come out and we'll show you hell. Anyone alive in there? Yes. Hello? Eba, Chris, we're in here. Are you... Are the cultists still around? I can't open this door until they're gone. Or dead. Dead would be better. They cut the power on us. We've got wounded in here. And they got a bloodsucker in the basement. They all answer to it. Can you help us out? Okay. Väliaikaisia haavoja tulee. Niitä täytyy vahingoittaa, kunnes pääsee lyömään niinku ton varnan sydämeen. Ihan niinku elokuvissa. No. Pistoilla sitten vampyyrin kimppuun. Vähän opamalta. Okei, akku räjähtää, jos sitä ampuu. Selvä. Tuo on varmaan se Hollow Man. Tällä pärjää pikkasen paremmin. Missähän se kellari muuten on?
on ihan kiva tää valoilla leikkiminen kyllä. Ja sit on löytynyt kai kumppari. Okei, pistimme tilalla varna. Miksei? Seireeni. Level up. Okei. Voidaan käyttää tuota vaan hämäykseen. Popcorn. Ei ollut popcornia. Are you here to help? We'll come out if you get the power back on. Okei, eli civilians restore power tossa sen näkyy. Siinä pitäisi mennä. Mutta kuntosali ja iso veli valvoo. Se on yläkerras. Tai alakerras. Se on muuten varmaan alakerras. No niin, toi näyttää, nyt se on jo samassa kerroksessa. Tää oli tän helppo. Are the cultists gone? Everybody, it's safe to come out now. Check in on the folks here. Make sure everyone's okay. Thing died.
pointti se Ireniin. Oo, tää on aika kova. Redfall. Calm season, sunny skies. Jossain Massachusettsissa. Tästä tarinaa. Ja tutoriaaleja. Alright. Ihan kohtalainen. Good to see you. Something's whispering from the radio. Even when it's turned off, even when it's unplugged. Eipä tietysti. We'll get our home back, even if we gotta fight for it. Especially if we gotta fight for it. Miss Della Rosa. Tämä on vähän sarjakuvamainen. You were working with the Coast Guard, weren't you? Sure was. Talk about wrong place, wrong time. I don't want to think about what would have happened if you hadn't shown up. I speak for everyone when I say thank you. My name is Terrence Hunt. I'm a doctor. Used to work at Redfall Regional. I'm taking care of everyone here. Sick, injured, and everything in between. If you need medical supplies, come to me. But only take as much as you need. There are other people here who need help just as much as you. We could have died. Glad the Reverend kept those flares. Kesit 150 olis. Ensiaputarvikkeet mulla on ne täysissä. Supply catches. Supporttia tulee vähän niinku niissä toissa zombien peleissä, joille kerättiin support-pisteitä. Se näyttää vähän normaalilta. Goodbye. We'd have had this wrapped up by now if we'd all just stuck together. Siinä on rynnäkkökivääriä tulossa. Että on näköjään hyvin saatavilla. Say goodbye, Joe. Remedios. Pastori. Beautiful name. It's nice to meet you. Just Remy, please. Crescente. My name is Reverend Eva. Nice to meet you. Sorry it couldn't be under better circumstances. We were at the homeless shelter before this, but... Anyway, I do the organizing around here. Sending people for supply runs, scavenging, getting people to safety. Sometimes they bring back useful stuff. Check the trunk from time to time. Whatever's in there is yours, if we can spare it. Keli tonni 250 on yksi loppikki.
Okei. Okay. Nämä onkin aika arvokkaita. Get one for me, will ya? Kellarissa, okei. Olisikohan tässä kaikki? Mennään vielä ylös kattoon, että jos siellä olisi jotain. Mission briefing room, no niin. Tätähän me kaivattiin. Siinä on kartta tästä paikasta. Island. Eli tää on saari siis. Selvä. Salaliittoteoriaa vähän. Suainetta. Sitähän me tarvitaan. Eli näköjään toi luutti on pelkästään niinku, että valuuttaa saa siitä. Tarttu Anna. Missä on Anna? Hudin mukaan näköjään tässä kerroksessa. You said to call you Remy? Good to have you. Glad to be here. Well, you know what I mean. I'm Anna, and this is my husband, Joe. You ran into one of those creeps, yeah? Only way to kill him is with a stake to the heart. Makes him pop like a firework. Those loonies, you can take out with a regular gun, though. And we got plenty of those. This stake's free, but you gotta earn the guns out of my stash. Sorry. She's not sorry. I ain't sorry. Anyway, nice to meet you. Empire Guard Remnant. Guard Remnant. Things ain't gonna be so easy. I'll be here if you need me. Rynnäri olisi ihan kiva kyllä. Kakkostason. Okei, 2,5 tonnia. Sinne tulee jotain muuta valikoimaa. Salvakin optio kyllä. Okei. Okay. Kose.
että ilmaiset aseet, mitkä sä oot saanut, niin niitä ei pysty tuhoamaan. Lähelle menee, saisi rynnäri ostettua. See ya. 50 tarvittiin. Jos löytyisi vielä jotain tavaraa täältä näin, niin... Näköjään täällä kannattaa aika... Aseita voisi kustomoida. Sankariakin voi kustomoida nykyään. Customize hero. Jaha, naamareita. Niinpä tietysti. Järkevä. No way out. Ei Netflixiä. Elämä on loppu. Hey. We appreciate your help out there. What a strange situation. Goodbye. Mä vaan kattelin tässä, jos löytyisi jotain ylimääräistä, niin voisi saada rynnärin seuraavaan tehtävään. Vaikka haulikko on tietysti varmaan läheltä tosi niinku pop. Okei, nyt mä voin salvakea. Aa, niin se on käytös. Eihän tää voi, molemmat ei voi olla käytös. Sain nyt tuhottua se. Aa, se on... Joo, se kolokolmo nyt tää on käytössä. Cannot salvage items. Mulla on kaksi pistoolia, ihan turhaa. Selvä. Eikä assault rifle, koska ei sitä voida käyttää oikean maailman nimityksiä ilmeisesti. Noni. Jonkinlainen... M16 AR-variantti tai vasta. Two birds, one stone. Dead in the water.